Ja tervetuloa kuuntelemaan webinaaria työelämän pelisäännöistä. Tässä webinaarissa raapaistaan hieman työntekijän sekä työnantajan oikeuksia ja velvollisuuksia työelämässä. Korostan tässä vaiheessa, että kaikki mitä tässä webinaarissa kerrotaan on yleistä tietoa, eli ei ota kantaa mihinkään yksittäisiin tapahtumiin tai tilanteisiin, vaan jokaisessa tällaisessa työelämään liittyvässä esimerkiksi ongelmatilanteessa voi olla aina paikallisia tai yksilöllisiä tai organisaatiokohtaisiakin poikkeavuuksia, joten tässä webinaarissa käsitellään asioita yleisellä tasolla ja sillä tasolla, mitä esimerkiksi työlainsäädäntö kertoo näistä asioista. Tämä webinaari sisältää tietoa muun muassa työsuhteiden erilaisista muodoista, muistilistoja siitä, mitä on hyvä huomioida työsuhteen alussa, sen aikana ja loppupuolella, sekä sitten yleistä tietoa työntekijän ja työnantajan oikeuksista sekä velvollisuuksista. Aloitetaan työsuhteen eri muodoista. Ja kaksi yleisintä työsuhteen muotoa on jatkuva tai toistaiseksi voimassa oleva, eli vakituinen työsuhde, tai sitten määräaikainen työsuhde. Ja kun puhutaan tämmöisestä toistaiseksi voimassa olevasta työsuhteesta, niin se tarkoittaa sitä, että työskentely jatkuu aina niin kauan, kunnes työntekijä tai työnantaja haluaa lopettaa työskentelyn. Jos työnantaja päättää sen vakituisen työsuhteen, täytyy siihen aina olla jokin painava syy, eli puhutaan silloin irtisanomisesta. Jos taas työntekijä haluaa lopettaa sen työsuhteen, ei hänen tarvitse ilmoittaa siitä mitään erityistä syytä. Tällöin noudatetaan työsopimuksessa sovittua irtisanomisaikaa. Ja irtisanomisaika on sellainen, mikä yleensä kirjataan työsopimukseen ja siitä pitää pitää kiinni sekä työntekijän että työnantajan. Toinen yleinen työsuhteen muoto on määräaikaisuus. Ja määräaikainen työsuhde tarkoittaa sitä, että työskentely jatkuu vain tiettyyn määräaikaan saakka. Ja yleensä jos on tällainen määräaikainen työsuhde, niin sille täytyy olla työnantajan puolesta hyvä syy, esimerkiksi sijaisuus, kausiluontoinen työ, työssäoppiminen, työntekijän toivetta on saatettu kuulla siinä, tai jokin projekti tai muu tämmöinen väliaikainen työteettämisen tarve. Määräaikaisuus edellyttää aina määräaikaan sitoutumista. Eli se tarkoittaa sitä, että myös työntekijän täytyy pystyä sitoutumaan siihen työskentelyyn sille sovitulle ajalle. Eli lähtökohtaisesti ei ajatella, että määräaikaisuudesta voisi lähteä kesken sen sopimuksen. Usein kuitenkin se on neuvoteltavissa ja monesti työnantajat on ihan olleet suopeitakin sille, jos vaan ajoissa sopii siitä, että joutuu siirtymään vaikka toiseen tehtävään ennen määräaikaisuuden päättymistä. Tähän ei kuitenkaan kannata aina luottaa, vaan koittaa selvittää sitten siitä työstä lähteminen työnantajan kanssa yhteistyössä. Työnantajakaan ei voi purkaa tätä määräaikaisuutta yksipuolisesti, eli se sitoo myös työnantajaa. Eli jos sinulla on vaikka puolen vuoden määräaikaisuus, niin työnantaja sitoutuu tarjoamaan sulle työtä sen ajan. Määräaikaisia työsuhteita ei myöskään saisi ketjuttaa. Tämä on kuitenkin aika yleistä, mutta jos niitä ketjuttaa, niin silloin siinäkin kannattaa vähän seurailla, että kuinka monessa määräaikainen työsuhde on kyseessä. Eli jos katsotaan, että se työn teettämisen tarve sieltä työnantajan suunnalta on jatkuva, niin silloin työnantajan tulisi lähtökohtaisesti tehdä myöskin toistaiseksi voimassa oleva tai jatkuva työsopimus. Ja jos tämmöistä pohtii omalla kohdallaan joskus, niin tässä voi ottaa myös luottamusmiehen mukaan siihen tarkasteluun tai kysyä esimerkiksi omasta liitosta sitten konsultaatiota siihen, että milloin tämmöinen kriteeri ikään kuin täyttyy, että
että työtä olisi niin sanotusti jatkuvasti tarjolla, mutta silti tehdään määräaikaisia työsopimuksia, niin silloin voi olla, että työnantaja on toiminut jollain tapaa väärin. Työsuhteet voidaan jakaa myös työaikojen mukaan. Yleisimpiä työaikoja on kokoaikainen, osa-aikainen, nollatuntisopimus tai työaikapankki. Kokoaikainen työsuhde tarkoittaa sitä, että työtä tehdään useimmiten 5 päivänä viikossa sekä koko päivän ajan. Kokoaikatyö on työaikalain mukaan enintään 8 tuntia päivässä tai vaihtoehtoisesti enintään 40 tuntia viikossa. Osa-aikainen työ taas tarkoittaa sitä, että työtä tehdään vain osa viikosta ja osan päivästä. Ja osa-aikatuntityö on aina vähemmän kuin kokoaikatyö. Osa-aikaisena voit tehdä myös lisätyötä, mutta se ei ole sama asia kuin ylityö. Nollatuntisopimus puolestaan tarkoittaa sitä, että työtä tehdään 0 tunnista johonkin ylärajaan saakka. Esimerkiksi 0-20 tuntia viikossa on aika yleinen työaika esimerkiksi ravintola- tai kaupan alalla. Nollatuntisopimus on sellainen, mitä me ei lähtökohtaisesti suositella, koska se tarkoittaa myös sitä, että työnantajan ei ole pakko tarjota sulle työtunteja laisinkaan, jos siellä on alarajaksi määrätty 0 tuntia. Jos työnantaja kuitenkin tarjoaa sulle nollatuntisopimusta, niin koita edes vähän kysellä, että olisiko mitään mahdollisuutta sopia jonkinlaista vähimmäistuntimäärää, jolloin sen työnantajan täytyy maksaa sulle palkka ainakin niiltä tunneilta, vaikka niitä tunteja ei olisi tarjollakaan. Tämä nimittäin vaikuttaa suoraan siihen, että jos sulla on joinain viikkoina 0 tuntia töitä, niin se vaikuttaa suoraan sun taloustilanteeseen. Työaikapankki on myös yksi semmoinen yleinen työaikamuoto. Se tarkoittaa sitä, että sulle sovitaan jonkinlainen keskimääräinen työaika, esim. 40 tuntia viikossa tai kuukaudessa, ja se tarkoittaa sitä, että sä voit joinakin viikkoina tehdä enemmän töitä ja toisina viikkoina vähemmän töitä, kunhan sulla keskimääräisesti toteutuu se tietty sovittu tuntimäärä tietyn ajanjakson aikana. Työelämässä myös sillä on merkitystä, että missä roolissa sä työtä teet. 2 yleisintä roolia on työntekijänä toimiminen tai yrittäjänä toimiminen. Työntekijänä sä työskentelet työnantajalle siten, että sä tarjoat sun aikaa ja osaamista palkkaa vastaan. Eli työnantaja ostaa sinun aikaasi siihen, että sinä voit tehdä heille työtä. Tällöin työnantaja toimii sun työn ohjaamisessa ja valvomisessa. Toinen vaihtoehto on toimia yrittäjänä, mikä tarkoittaa sitä, että sä myyt sun työtä ja sun aikaa itsenäisenä toimijana jollekin. Ja yrittäjänä kukaan ei johda tai valvo sun työtä, ellei kyse ole toki jostain viranomaisen ohjaamisesta, mutta sulla ei ole ketään niin sanottua esihenkilöä, joka määräisi sun työskentelyä. Yrittäjänä sä voit toimia esimerkiksi toiminimellä tai freelancerina. Aika yleisiä tällaisia freelancer- tai toiminimitehtäviä on esimerkiksi tällaiset ruokalähetit ja keikkasiivoojahommat. Tällöin sua pidetään yrittäjänä, ja vaikka se muistuttaakin työskentelyltään hieman työsuhdetta, niin usein aika moni tämmöinen työnantajan vastuu on kuitenkin silloin sun omalla vastuulla, esimerkiksi vakuutukset tai työterveysasiat. Ja tällöin tämä työ ei myöskään kerrytä työeläkettä. Näissä kannattaa siis olla tarkkana, jos pohdit jotain tällaisia ruokalähettihommia tai keikkasiivoushommia. Nyt kun on vähän kerrattu työsuhteen erilaisia muotoja, niin siirrytään siihen, kun aloitetaan uudessa työpaikassa, eli mitä on hyvä muistaa. Ihan ensimmäisenä kannattaa muistaa tehdä kirjallinen työsopimus ja varmistaa samalla, että minkälainen työehtosopimus siellä työnantajalla on käytössä. Toinen tärkeä asia on perehdytyksen vaatiminen. Jokaisella uudella työntekijällä on oikeus perehdytykseen.
Perehdytys sisältää yleensä opastusta työtehtäviin, mutta myös sen työpaikan tällaisiin epämuodollisiin ja muodollisiin toimintatapoihin. Työturvallisuus on yksi hyvin tärkeä elementti. Sen lisäksi myös työajat, tauot, lomat ja poissaolot. Kolmantena tärkeänä asiana on se, että muistat tarkistaa sun työvuorolistat tai työajat, että niitä noudatetaan sekä työnantajan puolesta, mutta myös sun omasta toimesta. Ja sitten kun saat ensimmäisen palkan, niin kannattaa aina tarkistaa, että siellä on laskelmat kohdillaan. Niissä voi joskus olla virheitä ja sitten niitä on hankala myöhemmin jälkikäteen alkaa selvittelemään. Kuten tuossa äsken mainitsin, niin on tärkeää allekirjoittaa kirjallinen työsopimus. Ja kun sen saat eteesi, niin tässä on tämmöinen lista, mikä on hyvä tarkistaa. Ja ensimmäisenä sieltä on hyvä tarkistaa totta kai työnantajan nimi sekä sinun oma nimi, päivä jolloin sun työ alkaa sekä koeaika. Koeaika on yleensä enintään puolet työsuhteen pituudesta, jos on kyse esimerkiksi määräaikaisuudesta. Työsuhteen muoto kannattaa tarkistaa, että oletteko sopineet tämmöisestä vakituisesta vai määräaikaisesta työsuhteesta. Sen lisäksi on hyvä tsekata, että missä sun työpiste sijaitsee. Jos työ on liikkuvaa, niin sille pitää silti aina määritellä jokin kiinteä työpiste, mikä vaikuttaa muun muassa esimerkiksi matkakorvausten hakemiseen. Sen lisäksi työsopimukseen on yleensä kirjattu jonkinlaiset työtehtävät joko tittelin tai sitten yksittäisten tehtävien perusteella. Palkka on yksi tärkeimmistä ja samalla voit tarkistaa myös palkkapäivän. Työaika, eli tässä kohtaa on sitten hyvä tarkistaa, että onko kyse esimerkiksi siitä nollatuntisopimuksesta, jota emme lähtökohtaisesti kenellekään suosittele. Vuosilomat ei välttämättä näy suoraan siinä työsopimuksessa, mutta siinä allekirjoituksen vaiheessa on hyvä tarkistaa, että minkä työehtosopimuksen mukaan ne sitten kertyy. Irtisanomisaika kannattaa myös aina tsekata tässä vaiheessa, koska siinäkin voi olla aika paljon eroavaisuuksia eri työnantajien ja TESien välillä. Työehtosopimus on sen takia tärkeä, että se määrittelee esimerkiksi sun minimipalkan, jolloin sä voit verrata sitä sun palkkaa sitten alan keskimääräisiin palkkoihin. Sen jälkeen, kun oot aloittanut uudessa työpaikassa ja oot saanut sinne perehdytystä ja hommat alkaa hieman luistamaan, niin on hyvä myös muistaa, että mitä sen työsuhteen aikana työntekijän on oikeus tehdä. Työntekijällä on aina oikeus ottaa puheeksi esimerkiksi työpaikalla ilmeneviä kehityskohteita tai ongelmia, ja niistä kannattaa totta kai matalalla kynnyksellä kääntyä aina esihenkilön puoleen. Esihenkilön tehtävänä on sitten viedä niitä asioita eteenpäin tai avata tilannetta, että miksi asiat on niin kuin ne on tai että mitä niille asioille voitaisiin tehdä. Työntekijällä on myös oikeus kääntyä luottamusmiehen tai työsuojeluvaltuutetun puoleen, jos työpaikalla sitten tavallaan tämmöisen normaalin vuorovaikutuksen avulla asioihin ei vaikka puututa tai tulee semmoisia kysymyksiä tai ongelmatilanteita, joissa kokee, että esihenkilöltä ei sitten saa tarpeeksi tukea tai esihenkilö ei tartu toimeen. Myös kiusaamisen ja häirinnän esille tuominen työpaikalla on työntekijän oikeus, mutta toisaalta myös velvollisuus, eli näihin tilanteisiin on aina hyvä puuttua. Aika monesti saattaa miettiä sitten, että tapahtuuko tässä nyt oikeasti mitään väärää, mutta jos yhtään on semmoinen tunne, että nyt on jotakin kiusattu tai toimittu kohtuuttomasti jotakin kohtaa, niin silloin asia on hyvä nostaa esille. Ja siihen yleensä on työpaikalla myös omanlaisia anonyymejä lomakkeita tai ilmoituskanavia, jos ei sitä halua sitten suoraan käydä vaikka sanomassa esihenkilölle. Työterveyspalvelut on yleensä työntekijän oikeuksiin lähtökohtaisesti kuuluvia. Ja toisaalta kannattaa muistaa, että työterveyshuollon laajuus vaihtelee työpaikoittain. Eli työterveyteen voi kuulua hyvin laajasti erilaisia palveluita, tutkimuksia ja hoitotoimenpiteitä, tai sitten se voi olla sieltä suppeammasta päästä, että siihen kuuluu
vain rajatut työhön liittyvät sairastapaukset ja niiden hoito. Työajat on myös työntekijän oikeus, mikä tarkoittaa sitä, että sen lisäksi, että työntekijän täytyy noudattaa omia työnaikojaan, on hänellä oikeus pitää niistä kiinni, eli työntekijän ei ole velvollisuus venyä tai joustaa työaikojen ulkopuolella, vaan se on sitten työntekijän omassa harkinnassa, että haluaako sitten tulla joissain tapauksissa työnantajaa vastaan. No sitten kun lähestytään työsuhteen päättymistä, niin on muutama asia, mitkä kannattaa muistaa. Ensinnäkin on hyvä varmistaa, että jos sulle on ehtinyt kertymään lomapäiviä, että täytyykö sun pitää ne ennen työsuhteen päättymistä pois vai maksetaanko ne sulle rahana viimeisen palkan yhteydessä. Toinen tärkeä asia on pyytää kirjallinen työtodistus ja siihen kannattaa aina pyytää myös jonkinlaista arviota tai voit sopia siitä sitten yhdessä sun esihenkilön kanssa, että toivotko sellaista vai et. Lisäksi kannattaa kysyä suosittelijoita ja tässä ei kannata hirveästi ujostella, koska kyllä niitä tarvitaan ja useimmat rekrytoijat pyytääkin sitten näitä viimeistään siinä vaiheessa, kun oot ehkä 2 viimeisen uudeksi työntekijäksi harkittavan joukossa. Tämmöistä suosittelijaa voi pyytää sillä tavalla, että pyytää esimerkiksi yhteystiedot ja ilmoittaa sitten suosittelijalle, jos tietää, että hänen ollaan yhteydessä. Tai jos tietää, että se suosittelija vaihtaa itsekin kenties pian työpaikkaa tai ei ole varma, että muistaako tämä suosittelija sinua enää sitten vaikka 2 vuoden päästä, niin voi pyytää myös tämmöistä suosittelukirjettä, mikä säilyy voimassa sitten vähän pidempään. Kannattaa myös tarkistaa irtisanomisperusteet ja ajat, varsinkin jos sinä olet tullut irtisanotuksi työnantajan toimesta. Silloin kannattaa tsekata, että kaikki on mennyt kuten on sovittu. No niin, nyt on hieman kerrottu aikaisemmissa dioissa työntekijän oikeuksista ja velvollisuuksista, niin tässä vielä hieman työnantajan työnjohto-oikeudesta. Eli työnantajalla on aina työhön liittyvään suorittamiseen työnjohto-oikeus, toki paikalliset ja alaan liittyvät lait ja sopimukset huomioon ottaen. Työnantaja voi käyttää työnjohto-oikeutta esimerkiksi työtehtäviin, työtapoihin, työskentelypaikkaan ja työaikaan liittyen. On olemassa kuitenkin poikkeuksia ja tässä muutama esimerkki tällaisista poikkeuksista. Työnantaja ei esimerkiksi voi yksipuolisesti muuttaa sinun työtehtäviä pysyvästi tai pitkäaikaisesti, esimerkiksi siirtää sua siivoojasta puhelinmyyjäksi yksipuolisesti, vaikka lyhytaikaiset olennaiset muutokset onkin mahdollisia ja osa tämmöistä direktio-oikeutta. Tämä lyhytaikaisuus tarkoittaa esimerkiksi sitä, että kyse on vaikka 1 päivästä, että on tullut akuutti tilanne, vaikka sijaistustarve, niin työnantaja voi yleensä sitten hetkellisesti siirtää työntekijän toiseen tehtävään, mutta tässäkin tapauksessa on varmistettava sitten perehdyttäminen ja kaikki työturvallisuusaspektit. No, työaikaa työnantaja pystyy myös muuttamaan, mutta siinä on sitten arvioitava, että onko se kohtuullista. Esimerkiksi voidaan miettiä, että onko vaikka työajan muuttaminen yötyöstä päivätyöhön yksilölle kohtuullista. Ja jos puhutaan esimerkiksi ylityöstä, että työnantaja määrää ylityötä, niin siihen tarvitaan työntekijän suostumus. Eli kuten tuolla aikaisemminkin mainitsin, niin työntekijällä on oikeus noudattaa hänelle osoitettuja työaikoja. Jos siellä työpaikalla on käytössä tämmöinen liukuma tai saldatuntien kerryttäminen, niin se ei kuitenkaan ole sama asia kuin ylityö, vaan liukuma ja saldatuntien kertyminen on yleensä semmoista työntekijän omaan harkintaan liittyvää, ja siihenkin liittyy yleensä jonkinlaisia ylärajoja, että kuinka paljon sitä liukumaa voi käyttää tai kuinka paljon niitä saldotunteja saa kerryttää ja minkälaisissa tehtävissä. Työntekijän ei myöskään tarvitse noudattaa hänen henkeään tai terveyttään vaarantavia työnjohtomääräyksiä, ellei ne riskit sisälly jo hänen aikaisempiin tehtäviin sovitusti.
Ja lähtökohtaisesti työnjohto-oikeus ei saa olla mielivaltaista eikä syrjivää. Ja kuitenkin, kun työnantaja monesti näitä määräyksiä tekee tai antaa uusia ohjeita tai linjauksia, niin ei ne toki aina ole semmoisia, mitkä miellyttää, mutta sekään ei ole sama asia kuin se, että ne olisi jotenkin mielivaltaisia tai syrjiviä. Eli tämä on ihan hyvä aina välillä sitten pohtia, että kaikki epämiellyttävät asiat eivät suoraan tarkoita sitä, että työnantaja olisi toiminut jotenkin väärin. On kuitenkin hyvä huomioida, että työnantaja voi tahattomasti tai tahallisestikin joskus toimia siten, että se sisältää jonkinlaista kiusaamista, esim. Järjettömien töiden määräämistä, koulutukseen tai osaamiseen nähden liian vaikeiden tehtävien antamista tai etujen rajoittamista tai toimettomaksi jättämistä, jolloin siihen tulisi sitten puuttua joko puheeksi ottamalla tai ottamalla yhteyttä vaikka työpaikan luottamusmieheen tai sitten omaan liittoon. Sen lisäksi, että työntekijällä ja työnantajalla on paljon oikeuksia, niin molemmilla on myös paljon velvollisuuksia. Eli oikeuden vastapallona on aina jonkinlainen velvollisuus. Tässä on listattu muutamia tämmöisiä yleisimpiä velvollisuuksia sekä työntekijän että työnantajan kohdalla. Työntekijän velvollisuuksiin kuuluu muun muassa omasta työkuntoisuudesta huolehtiminen, eli siitä, että työntekijä tulee töihin työkuntoisena, ei sairaana eikä esimerkiksi päihteiden vaikutuksen alaisena. Työntekijällä on velvollisuus tehdä niitä töitä, joita hänelle on sovittu. Lisäksi työntekijän on velvollisuus noudattaa työaikoja, ja kuten tuolla aikaisemmin mainittiin, niin hänellä on myös oikeus pitää niistä työajoista kiinni. Työntekijän tulee olla lojaali työnantajalle, ja tällä tarkoitaan tämmöistä hiljaista sitoutumista ja luottamusta, eli työntekijän on toimittava lojaalisti työnantajan intressien ja tavoitteiden toteuttamiseksi, ja vältettävä esimerkiksi kaikkea sellaista, mikä on ristiriidassa työntekijän asemassa olevalta henkilöltä, ja toimia sillä tavalla, ettei esimerkiksi herjaa työnantajansa vaikka sosiaalisessa mediassa. Lisäksi työntekijälle voi kuulua erilaisia salassapito- tai kilpailukielto-ohjeita, eli riippuen vähän tehtävästä ja alasta, missä työskentelee. Työntekijän on velvollisuus toimia niin huolellisesti kuin omissa tehtävissään pystyy ja noudattaa niitä määräyksiä, mitä hän on työnantajaltaan saanut. Lisäksi työntekijän tulee toimia asiallisesti ja käyttäytyä asiallisesti ja ammattimaisesti omassa tehtävässään, eli erilaisia persoonia riittää, mutta kaikkien on toimittava silti ammattimaisesti ja asiallisesti toisiaan kohtaan. Työntekijän on myös velvollisuus noudattaa työturvallisuusohjeita ja toimia siinä omassaan tehtävässään mahdollisimman turvallisesti, vaarantamatta muiden tai omaa terveyttään tai turvallisuuttaan. Työntekijällä on velvollisuus nostaa esiin epäkohtia, esimerkkinä vaikka tämmöiset turvallisuusriskit, eli niitä on tuotava esiin, kun sellaisia huomaa. Sillä esimerkiksi työturvallisuus tai ylipäätään erilaiset työssä viihtymisen tai työilmapiiriasiat on koko työyhteisön asia, ei pelkästään työnjohdon tai yksittäisen työntekijän asia. Työnantajalla on myös liuta velvollisuuksia ja tässä muutama tärkeä. Työnantajalla on velvollisuus huolehtia työntekijän perehdyttämisestä ja perehdytystä täytyy antaa aina tarvittaessa lisää, eli se ei välttämättä pääty aina siihen työsuhteen alkuvaiheeseen. Työnantajan on velvollisuus johtaa työtä, eli työnantaja vastaa siitä työstä, mitä työntekijä tekee, ja heidän on varmistettava se, että työntekijällä on hyvät mahdollisuudet toteuttaa ja suoriutua siitä työstä, mihin hänet on palkattu. Työnantajan tulee noudattaa lakeja ja työsopimuksia ja maksaa palkka, kuten se on työsopimuksessa sovittu. Työnantajan täytyy myös seurata työaikoja ja vahvistaa työvuorot ajoissa. Työnantajan tulee myös puuttua, jos työaikaa on tehty liian vähän tai sitten sitä tehdään liikaa.
työnantaja tulee kuitenkin myös kunnioittaa niitä työaikoja, eli työnantaja voi tarjota henkilöille lisätyötä tai ylityötä, mutta siitä täytyy aina tosiaan yhdessä molemminpuolisesti sopia työntekijän kanssa. Lisäksi työnantajan täytyy taata turvallinen työympäristö ja tunnistaa juurikin niitä riskejä, mitä siellä voi olla, ja parantaa sitten niitä turvallisen työskentelyn mahdollisuuksia. Harvoinhan mikään ympäristö on täysin riskitön, mutta sekin, että mitä niiden riskien vähentämiseksi on tehty, on tosi tärkeää, kun puhutaan tämmöisestä työturvallisuudesta. Työnantajan täytyy toimia myös yhdenvertaisesti, mikä ei välttämättä tarkoita sitä, että kaikkien kanssa toimitaan samalla tavalla, vaan se tarkoittaa, että erilaisissa tilanteissa kuuluukin välillä toimia hieman eri tavoin, riippuen mikä sen työntekijän yksilöllinen tilanne on. Kuitenkin yhdenvertaisuudella voidaan tarkoittaa myös sitä, että lisätöitä ei tarjota vaikka vain aina samalle henkilölle, tai että toinen saa varoituksen jostakin tekemättä jättämisestä ja toinen ei. Työnantajan täytyy myös puuttua epäkohtiin ja epätoivottuun toimintaan, ja siinä kaikessa oikeastaan on tärkeää se työntekijöiden ja työnantajan yhteistyö, että työnantajakin sitten kuulee ja heille tuodaan tiedoksi erilaisia epäkohtia, joihin he voi sitten puuttua. Lopuksi lyhyesti vielä irtisanomisesta. Tuolla aikaisemmin onkin maininnut noista irtisanomisperusteista ja ajoista, että ne on hyvä tarkistaa ja varmistaa ainakin siinä työsuhteen alussa, että minkälaisia ne sitten kyseisellä työpaikalla on. Mutta lähtökohtaisesti työnantaja saa irtisanoa toistaiseksi voimassa olevan työsuhteen vain perustellusta ja painavasta syystä. Esimerkiksi siitä syystä, että työntekijä on laiminlyönyt omia tehtäviään tai työntekijän työntekoedellytykset on olennaisesti muuttunut, esimerkiksi työkyky selkeästi alentunut, tai että työntekijä on aikaansaamaton siitä huolimatta, että hän on saanut mahdollisuuden parantaa toimintaansa, tai että työntekijä on ammattitaidoton siitä huolimatta, että hänelle on tarjottu lisäperehdytystä tai lisäkoulutusta, tai että työntekijä on ollut luvattomasti poissa, osallistunut rikolliseen toimintaan, toiminut epärehellisesti tai sopimattomasti, tai ei ole kyennyt yhteistyöhön, käyttänyt päihteitä tai sitten käyttänyt väkivaltaa työpaikalla tai vapaa-ajalla. Eli nämä on aika painavia syitä sitten ne, minkä johdosta työnantaja pystyy irtisanomaan työntekijän. Yleensä jos siinä työssä ilmenee jonkinlaisia laiminlyöntejä, että työntekijänä vaikka ei ole pystynyt jotain tehtävää tekemään niin kuin haluaisi tai ei ole osannut tehdä sitä tai että siellä on joku muu syy, minkä takia tehtäviä on jäänyt tekemättä, niin yleensä työnantaja huomauttaa asiasta ennen kuin asia menee irtisanomisprosessiin. Eli työntekijälle yleensä tarjotaan jonkinlainen mahdollisuus oman toimintansa parantamiseen ennen kuin lähdetään irtisanomaan. Tämä on hyvä muistaa, jos tämmöinen osuisi omalle kohdalle. Työnantaja ei saa irtisanoa koskaan suoraan esimerkiksi sairauden, vamman tai tapaturman perusteella, ellei ne työntekoedellytykset ole pysyvästi ja olennaisesti muuttuneet. Työnantaja ei saa irtisanoa sen takia, että työntekijä on osallistunut vaikka työtaisteluun tai että työntekijällä on omia poliittisia, uskonnollisia tai muita mielipiteitä, jotka poikkeavat vaikka työnantajan omista. Toki työntekijän on velvollisuus toimia asiallisesti ja ammattimaisesti työpaikalla, joten siinäkin voi olla sitten tilanteita, että millä tavalla työntekijä on sitten käyttäytynyt työpaikalla. Ja toki käyttäytymiseen liittyviä syitä voidaan käyttää myös irtisanomisperusteena. Työnantaja ei saa myöskään irtisanoa työntekijää, jos työntekijä on turvautunut vaikka oikeuskeinoihin omien etujensa puolustamiseksi, vaikka näihin työelämään liittyvissä asioissa. Tämä oli tämmöinen tiivis paketti
työelämän pelisäännöistä ja lähteitä löytyy netistä paljonkin. Tässä nyt muutama. Esimerkiksi työelämänpelisäännöt.fi-sivustolta löytyy pähkinänkuoressa ehkä ne oleellisimmat ja yleisimmät asiat, ja niitä on myös tässä esityksessä jonkin verran referoitu. Mutta kannattaa tutustua työntekijän oikeuksiin ja velvollisuuksiin, mutta sen lisäksi aina myös niihin työnantajan oikeuksiin ja velvollisuuksiin. Ja niistä kannattaa sitten pyrkiä keskustelemaan aina työnantajan kanssa, jos tuntuu, että joku raja on johonkin suuntaan hieman ylitetty tai alitettu, niin yleensä ne asiat siitä sitten selkenee. Nyt toivotan teille hyvää syksyn jatkoa ja menestystä uusiin työsuhteisiin.